Hello! Ja tervetuloa uuden luukun pariin. Tänään meillä on luvassa haaste. Tämän haasteen nimi on kai joku matohaaste. Mutta me tehdään tää vähän poikkeuksellisesti, eli jouluteemaisesti. Meillä on tällaisia nekkuja, eikö ne ole nekkuja? Polka gris. Nekku. Polka gris. Meidän pitää löytää ne täältä. Ja me ei saada siis käyttää... Polka gris. Me ei saada käyttää käsiä. Ja meidän pitää suulla yrittää noukkia noi kaikki tuolta. Ja sinne siis pistetään kermavaahtoa sekaan. Ja sen jälkeen meidän harjoittelija se syö ne sen jälkeen. Kyllä. Siis riittääköhän tää yksi? Siis tää näyttää tosi herkulliselta. Tää vaan uuniin ja kokkaus on valmis. Okei, voisi sekoittaa näissä välissä. Saanko Janne pöntällä? Kyllä mun tulee vaan tästä vahvasta puhtaista kakkaa. Mirko, saanko vähän paperia? Sitten lippis pois. Okei, valmiina koitokseen. Elikkä tää on myös nopeuskisa siis. Avaa, mä en tajua mitä mä saan. Siis mun nenä on niin tässä. Mulla on niin iso nenä. Tää on epäreilua. Nyt! Vitti! Oikeesti, tää tuntuu ihan hirveetä. Ei niin saa. Ei! Mitä niitä oli? 6. Oletko mä löytänyt ne kaikki? Hei, mulla oli silmää! Siis, mä oon kai jo löytänyt kaikki täältä. Se meni mun nenää. Siis 6. No niin, mut löydetty, 6 löydetty. Voitinko? Onko tämä eka haaste, mikä voitin? Siis kun ei mulla ole täällä, mulla on tässä. Voitin! Et... Voitin, et löytänyt viimeistä! Voitin! Oot ottanut sen pois sieltä! No! Voitin! Et löytänyt sä kuulta. Sä huijasit! En mä missään vaiheessa sanonut, että kaikki on siellä kerma-astiassa. Voitin! Janne huijas, siis mulla oli ihan sika. Mä sain ne melkein heti, näit sä? Mä voitin! Mä sain ne melkein heti tuolta pois. Ja mä vaan ihmettelin, että monta sorku... Voittaja on täällä! Ja ensimmäinen haaste, jonka voitan rehellisesti. Sä taas huijasit. En huijannu. Voittaja istuu tässä, katsokaa sitä. Nyt jotenkin niinku semmonen olo, että halvisin ehkä paperia. Voittaja, siis... voittaja, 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 häviäjä, häviäjä, häviäjä. Jotenkin olisi pitänyt arvata, että tässä on taas joku Jannen jekku. Ei tää ollut mitään, tää oli nekku-nekku, ei jekku-jekku. Nyt kukaan ei voi enää sanoa, että Valtteri on no, nyt me lähdetään putsaan näitä. Mä voitin taas, niin kuin kaikki näki, Janne huijasi jälleen kerran. Joten... Ei, mä voitin. Moikka! Moi moi kaikille!